Silloin kun tarjousta tehtiin, niin ensimmäisen arkkitehtiluonnoksien perusteella laskettiin ja arvioitiin, että vaan yksi rivi riittäisi, mutta terassia tulikin sitten vähän reilummin, niin jouduttiin lisäilemään vielä harkkonostoja sinne. No joo, se totta kai aina kun tämmöisiä projekteja on, niin kyllä mä olin niin kyllä lähtökohtaisestikin valmistautunut siihen, että se budjetti kyllä varmasti vähän tulee paukkumaan aina. Ja toisaalta sitten taas mä haluan ajatella sille, että tehdään kuitenkin sitten kerralla hyvää ja semmoinen, ettei ainakaan sitten jälkikäteen tarvitsisi hirveästi alkaa enää murehtia tai muokkaamaan tai stressaamaan yhtään mitään. Että se on niin kuin, sillä tavalla budjetin ylityskin on budjetoitu jossakin määrin, että se ei ainakaan itsellä kyllä niin kuin jäänyt mitään pahaa makua siitä mieleen, että kyllä se kuuluu tähän rakentamiseen kyllä. Valitettavasti, mutta en mä tiedä, onko se valitettavasti, että pääasia, että tulee.